Tiesitkö sä, että 1/3 ihmisestä on homo? No, mä en oo homo. En mäkään. Tää on pahiksi. Mitä me pitäis tehdä? Tappaa ne. Ei! Flirttailla. Ei! Tää on sun pahuusleveli. Se on aika korkea jollekin sun kokoselle. Meidän täytyy korjata toi. Frisk, avaa sun vitsin silmäs. Frisk, avaa sun vitsin silmä. Niin. Mikä tää on? Se on Undertube. Täällä on niin monta siistiä videota. Mä toivoisin, että munkin kanava olisi suosittu. Mä tiedän, miten saada paljon näyttökertoja. Kattokas tätä tyypit. Onko se jo yli 500? Onko se? Frisk, nopeesti. Itse sä oot hidas. Turpa.